Okei, tämä Aro, niin mä en löytänyt noita ihmeen kannaa. Mä en jaksanut, mä en edes etsi, mutta taisi se tolleen käy. Sitten täällä on vielä eilistä jauhelia mitään. Mä en viittinyt keitellä mitään kaikkea, tai en mä viittinyt syödä kaikkea. Et sinne ne ruokaa mulla tänään. Hyvä ruokaa, parempi mieli. Juu, mo. Mä en sano mo kameralla.